Tässä on Helsingin vankilan kauppa, tai itse asiassa tätä kutsutaan kanttiiniksi. Vankeusrangaistuksen aikana valtio toki tarjoaa ravinnon, mutta vangeilla on mahdollisuus ostaa täältä kanttiinista herkkuja tai tarvikkeita. Jos sua kiinnostaa rikos- ja päihdeaiheiset videot, niin laita tili seurantaa ja paina plussaa tosta. Tilaukset tehdään tällaisen listan avulla. Vangit ei itse asiassa vieraile koskaan tässä kaupassa, vaan tilaukset kerätään ja vangit maksaa ostokset, kun he hakee ne pakattuna. Kanttiinissa on varsin kattava valikoima kaikkea. Täällä on kaikkea sähköhammasharjan harjoista silmälaseihin. Varattomille vangeille valtio kustantaa kylläkin silmälasit. Sitten on kahdenlaista herätyskelloa myynnissä. On Housemerkkistä herätyskelloa ja sitten on Norppa-herätyskello. Nämä on käteviä, jos sellissä meinaa mennä aamut pitkiksi. Tässä on karkkihylly, valikoima on aika laaja, on pantteria, on daimia ja sitten